Heippa! Moikka taas, ehkä kaikille. Se on Chancha Plates täällä taas. Pelaillaan Overwatchia. Ja tällä kertaa yksin. Ja nyt mennään muuten soltien. Joo. Tääkin on kiva tyyppi. Mutta Genji. Mä tuun tekee tästä kyllä vielä videota tässä ainakin tällä viikolla, kun on, tulee se ihme retribution juttu tähän, se spesiaali juttu. Spray. Joo. Nyt vedetään kunnolla. Ei mitään nössöillä. Pelkkää chanchatyyli. Chanchatyyli B. Okei, ei tarvitse. Ammuiks mä ne granaatit jo? Kaippa sitten ammu. Miksi mä nyt totuin korkeaa? I'm not a young man anymore. Mä tota meni sittenkin aika huonosti. Tää senssi on arvo. Op! Ja olen tekemässä sitä Overwatch-rappia ja sitten pieniä spoilereita, että on tulossa tikku ukko animationia. No niin, nyt me saadaan tää pointti. Ehkä. Yes. Pojataan tyyppi. Tällä on vaikeeta. Pella. Vedetään sitä riipärille. Ei, täällä on ruma kini. Tää ei oo hauska. No one can hide from my sight. Oli siitä. Ja siitä. Toinen tappo. Ja siitä nätti. Ja nyt mä tuun juoksemaankin painamalla lehtiä. Oi. No, okei. Oo, damn. Älä nyt hypi korilla. Nyt jäädä tähän. Hei, sä oot meidän tässä. Ei, se et ole. Sinulla oli tämä ihme. No niin, sit sieltä tulee tuo api. Ei mennyt tämä käänkin vasta. Tai no, itse asiassa me voitettiin. Tämä ettei kyllä mennyt. Eikö niin sanotaan? Kattokaa nyt, mitä sä syöpöt pehmolle luu? Mitä tuo? Ei hartista näin. Pelataan hartista. Mä haluan jo päästä sinne taisteluun. Round
Tää on kyllä romaasi. Kuka on keksinyt näistä? Kuka on meillä mukaan kenttä? Ja nyt me näytän takkaa näin. Niitä. Hei, se on lähetään menem. Ja sitten pitää tehdä meidän tuo. Tää on näin. Aihan meillä on full HP. Mä oon ottamassa hiiliä kun full HP. Niissä. Täytyy alkaa katsomaan ruutupeita enemmän, kun alkaa Overwatchin e-sportin jossain vaiheessa. Oh! Jop! Pik, tuol, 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 tuol. Näin. On even try. Romper. Vittu se saa huomioon. Äkkiä kartoittaa. No joha, me saatiin jo hiilit täyteen. Meillä on lusi. Hulli. Mitä nää tekee? Sinne, heippa. Se sai varmaan play the game, niin katon tonne heippa. Mitä? Oh! Ei joku muuten vaan tuli. Ei! Täällä on joku Sombran pesäke ihan selvästi. This time I'll finish the job. Mennään tuolla. The parkour pro... No. Ripper ei osaa parkourata selvästikään. Onks se Lucio? Ai. Vaan ei näy minua. Mitä siitä playa tekee? Katsotaan saatiin playa tekee. Saattaa olla. Ja siitä. Ei oo tekee. Taas. Ai missä on neljä. Kiva. Jos mä en nähnyt ketään näistä, toi oli aika huono. Että... No annetaan vaikka Junkratille. Ja sit mennään toinen matsi jotain. Mennään Arkadeen ja... mennään tätä. Pitää eliminoida. 6v6. Lockout elimination. Kaksoispiste D. Yeah, boys. Lol. Jos tää ei kuusi, jos mennään sitten quick play. Äsken viiteelle ei tullut 1, 2, 3, 4, 5. Mennään quick play. Löytyhän se. They have found. Sama kenttä. No, nyt mun pelataan. Tässä tulee tyylisä, että pelaa vaan Genjillä.
Elikkä otetaan joku. Otetaan support. En osaa tällä vähän. En osaa vähän. Otetaan tämä. Mitäs tällä on? Ui. Tämä. Tää on ihan. True self is once the mission starts. Hetkinen, onks se support? On. Pelataan silti. Once the mission starts, no more messing around. Hey! Welcome to Miss H. 5, 4, 3, 2, 1. Round 1. Capture the objective. Tässä on maakin, että heti tieten. Ota sitä hyvin. Slave Shard. Oho, siellä oli videomakeri. Tää on varmaan aika hyvä. Se on jo niinku yli 600 levuna, 700 levuna. Mun 400 levuahan menee tässä ihan. Nyt te kauas sen on lähellä. Mitä? Mitä tuokin tuu? Okei, vaihdetaan. Vaihdetaan kenttiin. Nyt mennään muuten metästä. Ärsyttävä pieni. Vidov. Tänne piilo. Oli saatiin strike. Tuo. Oho, mistä toi Max oli? Mistä toi tunnille? Ai niin fiili. Nyt aina pitää. No kyllä tästä. Tästä kyllä tämä paraa. Kenki naura. Hanso nauraa vielä harvinaisempi. Hanso on semmonen tylsä, jolla ei oo mitään huumorita, joo. Sankretille taas sitä on vähän liikaa kiksu, kun se on mielisairas. Ei ottakaa kommenteissa, mitä seuraavassa. Ai, jatkossa pelataan, nyt se voi tuli. Eikä välttämättä, tämä on helppo tää ärsyttä reikä. Se on hyvä. I am prepared.
seuraavan sarjan. Mennään sen selkeä. Mitä kun mä kilattaa tämän? Niin se lähti. Kosket. Katsotaan sitten niin. No niin, älä nyt. Mä en osaa nyt. Mitä? Miten toi tappoi mut, vaikka mulla oli deflekti päällä? Älä pystyy lyömään. Millä on joku sellainen? Okei, mä en oo kyllä pelannut sillä, että luultavasti kaikki kyllä tietää. Pikkuvikoja. Mä tietenkin en mukaan. Oo, se kauhaa. Mene hermutu. Vaihdan taas. Pahoin. Vaikka mä kyllä sanon. Ai mä saan. Tähän mä tässä oon selittänyt koko video ajan. Minä en kuole tänä yönä. Oh. Kukaan ei näe. Pysytän täällä. Hyvä kämpipaikka. No ei, saada action. Kuolla. Nyt me voitan kyllä. Eikö meillä ole yksi seitsemä? Okei, nyt vedetään mun... mun yleisö. 21 tilaajan yleisö. Näkee kuinka Proma on Dragon Playlla. Tää vie sellaista Dragon Playlla. Okei, täällä ei oo ehkä. Paistua rouva. Haluan enemmän puhua. Oi oi oi. Se nyt. Okei, nyt lähtee. Pitää mieltä. Hieno mieltä. Mä olin. Ei saatu edes tappua. Mä oon kyllä ruo. Au. Okei, niin on sama hävittää. Minä. Santa Blood hävisi. Play of the game. Se oli varmaan Overwatch-seikkailut tältä kertaa. Tilatkaa kanava ja sitten hyvästi mä en jaksa enää kuvata. Okei, kylmä kuva oikeesti, heippa!